Hannu, sä oot joutunut katsomaan tätä tilannetta tätä myrskyä tuolta viraston puolelta. Ja tässä on ollut aika paljon myös hankaluuksia siinä, että miten tämmöinen ei suomalaiseen hallintoon sopiva ilmiö saadaan sopimaan suomalaisen kunnallishallinnon normeihin, niin siinä on ollut erilaisia ongelmia, mutta haluatko kertoa, että miten tämä on sun näkökulmasta lähtenyt käyntiin ja miltä tämä teidän mielestä näyttää? Joo, kiitos. Ja kiva, kun pääsit tulemaan. Tosiaan mun rooli on ollut se, että olin vielä silloin tämän asian valmistelun aika osastopäiväkköön ja asiantuntijana valmistelin sitä lautakunnan päätösten sisältöä ja silloin tosiaan siinä oli sitten se tehtävä arvioida mahdollisten päätösten vaikutuksia terveydenhuoltoon, terveydenhuoltojärjestelmään, kustannuksiin ja sehän osoittautui tietysti hirveän vaikeaksi. Tässä Pekkakin jo sanoi, niin näiden henkilöiden lukumäärän arvioiminen on todella vaikeaa ja sitä kautta sitten myös terveydenhuollon tarpeen arviointi on vaikeaa. Lukumäärän arvioita on 1000–5000 ja suurin osa tietysti on Helsingissä, että se on se ensimmäinen asia ja kun me tiedetään, että nämä suuri osa näistä henkilöistä on siinä nuoressa aikuisiässä, niin silloin voidaan tietysti todeta, että terveydenhuollon tarpeet ei ole niin kovin suuria. Mutta sitten toisaalta jos joudutaan erikoissairaanhoitoon lähettämään, sellaisen tilanteen, mistä Pekkakin tuossa äsken kertoi. Nyt kun noita kertomia lukuja katsoo, jos muutaman vuoden aikana on ollut noin 500 eri potilasta, niin se tarkoittaa sitä, että vaikka paperittomia olisi alle 2000 Helsingissä, niin kyllä tarkoittaa sitä, että he käyttävät vähemmän terveydenhuollon palveluita keskimäärin niin kuin Suomen kansalaiset tai helsinkiläiset. Ja siihen on varmaan niitä syitä, mitä Pekka tuossa kertoi. Mutta joka tapauksessa päätös tehtiin sitten sillä tavalla, että alle 18-vuotiaat ja raskaana olevat saaneet kaikki samat terveydenhuollon palvelut kuin helsinkiläiset ja muille sitten edelleen jatkuu se käytäntö, mikä on täällä Euroopan muissa maissa aika yleinen, että tarvitaan yhdistystä terveydenhuoltoa. Tästä suomalaisen terveydenhuollon koko paketin ja kiireellisen välissä on vielä tämä välttämätön terveydenhuolto, joka on vielä vähän erilaisia ja sitä sitten tässä uudessa lakiesityksessä mietitään, mitä se tulee tarkoittamaan. Ja nyt sitten kun me arvioidaan sen päätöksen vaikutuksia, joka tuli siis silloin marraskuussa 2013, niin ensinnäkin täytyy sanoa, että me ollaan tietysti edelleenkin aika vaikeassa tilanteessa tämän demokratian kanssa, koska me ei pysty tunnistamaan niitä henkilöitä. Tämä paperittomien joukko, niitä on niin monenlaisia, on monista syistä henkilöitä, jotka ei kuulu täällä terveydenhuollon piiriin, että heidän luokittelun taipuminen tähän meidän potilas- ja asiakastietojen luokitteluun on ollut yllättävän vaikeaa. Ja myöskin sitten tässä on useita toimijoita, ei ole pelkästään 25 terveysasemaa, vaan on myös sitten muita toimipisteitä, poliklinikoita sekä meidän omia että HUSin, niin sen tiedon ja toimintakäytäntöjen saaminen samanlaisessa kaikissa toimipisteissä on vaikeaa siitä syystä, että näitä potilaita on niin vähän, että se ei ole joka päivästä, vaan se on aina poikkeus. Ja kun poikkeuksia sitten ruvetaan ohjeistamaan, niin se edellyttää pitkiä ohjeita, joiden lukeminen sitten siellä toimipisteessä niin kuin tämmöisessä tapauksessa se vaan vaatii aikaa ja kyllä minulla on sellainen tunne, että näitä potilaita aika paljon helsinkiläisiksi sitten luokitellaan sekä HUSissa että meillä ja tavallaan se käsitys siitä, että kuinka paljon tällaisia potilaita meillä oikeasti on, niin me vieläkään sitä pystytään sanomaan, vaikka meiltä on kuitenkin päätökset, joissa ei edellytetty sen raportointiin, niin se on kyllä asia, joka on vähän vaikea, että kyllä meidän pitäisi pystyä siihen, mutta täytyy nyt tässä rehellisesti myöntää, että ei pystytä. Sitten mitä tulee sitten siihen millä tavalla tämä vaikuttaa nyt sitten meidän toimintaan, niin voisi sanoa niin, että jos meillä on
aikuisikäisiä potilaita 1500 tai 3000 lisää tai mahdollisia potilaita, niin sehän tarkoittaa käytännössä niin kuin parin kuukauden väestönkasvua Helsingissä, eli se on se samaa suuruusluokkaa. Sen kanssa minulla on koko ajan tekemisissä, meidän potilasmäärät koko ajan lisääntyy ja meidän täytyy pystyä hoitamaan ne lisääntyvät potilasmäärät samalla resursseilla, mitä meillä tähänkin asti on. Ja tällä ei ole, siinä mielessä ei ole suurta merkitystä. Sitten tietysti meidän potilaiden tarpeet on erilaisia. Pekka mainitsi tämän tulkkauksen tarpeen. Tulkkaus tietysti tekee asiat vähän monimutkaisemmaksi. Ja toinen on sitten tietysti se, että ehkä niin se kysymys siitä, että millä tavalla nämä potilaat osaa niin oikea-aikaisesti hakeutua hoitoon, niin se on varmaan semmoinen ihan erilaista kuin tavallisilla helsinkiläisillä potilailla. Eli tämä varmaan selittää juuri sen, että me ei nähdä kovin paljon näitä potilaita kuitenkaan Helsingin terveydenhuollossa, että kynnyshoitoon hakeutumisen on huomattavan korkea. Silloin se tarkoittaa käytännössä sitä, että vaikka meillä on päätös siitä, että tehdään niin kuin myös ei-kiireellistä samanlaista terveydenhuoltoa kuin helsinkiläisille, niin se näyttäytyy sitten kuitenkin varmaan enemmän niin kuin kiireellisenä terveydenhuoltona ja erikoissairaanhoitona, joka on se mitä sitten niin kuin muutenkin joka tapauksessa annetaan. Tämä äitiyshuolto on sillä tavalla mielenkiintoinen. Mä en tiedä, että Suomessa on muutama 10 paperittomia synnytystä ollut. Ja Helsingissä meillä äitiyshuollossa on ihan muutamia äitejä seurannassa. Ja juuri tuli esiin tämä kysymys, mistä tämä mainittiin raskauden keskeytyksestä, että sehän kuuluu tietysti niin kuin raskaana olevien terveydenhuoltoon ihan samalla tavalla kuin kaikille muillekin. Se on niin itsestään selvää, että se päätös sisältää tämän. Ja mun korviin oli kantautunut tämä kysymys raskauden keskeytyksiä tähän palveluun. Eli voisi siis sanoa sillä tavalla, että me ei tälläkään hetkellä pystytä sanomaan mitään muuta kuin se, että tämä päätös ei ole kovin merkittävällä tavalla näkyy Helsingin terveydenhuollossa. Nämä potilasryhmät, jotka nyt on tämän laajemman terveydenhuollon piirissä, niin todellisuudessa käyttää varsin vähän terveydenhuollon palveluja. Ja itse asiassa juuri nämä kiireelliset ja erikoissairaanhoidon palvelut on sitten niitä, mitkä on merkityksellisempiä, mutta nekin täytyy asettaa tietysti siihen mittakaavaan, mikä potilaiden määrä. Jos me tehdään ihan sellaisia yksinkertaisia laskelmia, että jos paperittomia on 1000 tai 5000 ja he käyttää terveydenhuollon palveluja täsmälleen samalla tavalla kuin helsinkiläiset, silloin terveydenhuollon kustannukset on 1000 euroa vuodessa, niin 1000 potilasta on 1 000 000. Se on niin yksinkertaisesti laskettavissa, mutta nehän on aina laskennallisia kustannuksia, koska me ei lisätä resursseja sen mukaisesti, että meille tulee lisää potilaita, vaan kysymys on vain siitä, että nämä potilaat on samoissa ilmoissa meidän potilaiden kanssa samoilla kriteereillä, eli toisin sanoen se hoidon saatavuus ja hoidon muutkin asiat on sitten täsmälleen samoja. Eli sillä tavalla voidaan sanoa, että Helsingin näkökulmasta tämä päätös ei ole aiheuttanut merkittäviä muutoksia meidän toiminnassa, eikä se ole myöskään niin kovin näkyvää. Ja ne arviot, mitä siitä on tehty, niin kuin sanoin, niin asiantuntijan valmistelussa on tehty laskennallisia arvioita, koska niitäkin sitten on edellytetty, mutta nyt nämä globaalinkin kokemukset varmasti osoittaa sen, että edelleen on sitten niin, että koetaan kuitenkin tämmöinen niin virallisen tahon ulkopuolella vapaaehtoistoiminta luotettavammaksi kuin virallinen terveydenhuolto. Ja tämä on tietysti asia, joka varmaan näkyy siinä, että potilaita on meillä todella vähän edelleen. Mutta tietysti seurataan tilannetta ja tämä lakiesitys, mistä varmaan
enemmän kertaa myöhemmin, niin muuttaa tilannetta tietysti sillä tavalla, että silloin se koskee sitten kaikkia kuntia ja koko Suomea ja valtio ottaa tietyt vastuun sitten siitä kokonaisuudesta. Siinä on taas sitten omat keskusteltavat asiat, että miten sitä rajataan kenelle ja millä tavalla. Että ne on aina hankalia kysymyksiä tehdä lakiin rajauksia, mutta näyttää siltä, että tämä Helsingin päätös ei ole aiheuttanut suuria muutoksia Helsingin terveydenhuoltoon. Kiitos. Kiitos Hannu. Mä muistan silloin, kun tätä keskustelua käytiin Helsingissä, niin silloin eräs maahanmuuttokriittisen puolueen silloinen valtuutettu, nykyinen europarlamentaarikko, totesi, että tästä tulee seuraamaan se, että kokonaiset maat Euroopassa tulee ulkoistamaan terveydenhuoltonsa Helsingillä, niin ehkä tästä nyt kuuluu läpi se, että ihan näin ei ole kuitenkaan tapahtunut. Mutta miten sä arvioit sitä, että kuinka hyvin henkilökunta meidän terveysasemilla on niin tietoisia tästä? Että sä mainitsit siitä, että se on toimijoita niin paljon, että tiedon saaminen eteenpäin on aika hankalaa, niin kuinka varmaa on se, että jos paperiton menee terveysasemalle jonnekin päin Helsinkiä, niin ihmiset, jotka hänet ottaa vastaan, niin tietää, mistä on kysymys ja miten pitää toimia? Kyllä mä uskon, että meidän henkilökunta on tietoisia niistä ohjeista, mutta tietysti kun ei ole sen tilanteen kanssa tuttu, niin voi joutua turvautumaan meidän ohjeistukseen ja lukemaan niitä. Mutta en ole kuullut, että siitä olisi tullut kysymyksiä, että enemmänkin ehkä se on juuri se kirjaaminen on semmoinen, mikä jää sitten tekemättä. Ei osata tavallaan sitä tehdä sen monimutkaisen ja yksityiskohtaisen ohjeen mukaan, jolloin meidän tieto siitä jää puutteelliseksi. Tämä on kieltämättä aika mielenkiintoista seurata hallinnon ja ihmisoikeuskeskustelun rajapintaa tässä viimeisen parin vuoden. Mutta sä oot seurannut sitä hyvin läheltä, Meri. Jos sä pystyt nyt käydä vuodesta 2012 tosi tarkkaan tätä tilannetta läpi, niin käydä läpi sitä, että sä ihmisoikeustoimijoiden puolelta näyttää ja sitten nimenomaan nyt tämä lainsäädäntöprosessi, mikä tässä on meneillään, niin avataan vähän sitä. Joo,